Niin, kunpa ehtisi elää kiireettömämmin. Oliko siinä muuten tutun näköisiä autoja? Kyllä mä sulle tutun näköisen auton näytän vielä. Sä oot tuolla pihalla, niinkö? On. No hyvä, mutta täällä on kiireettömästi paikalle ehtinyt jo Sassa tulosruudun kanssa, eli kohta lisää doping-asiaa. Näkemiin. Näkemiin. Talvi edistyy aika omalaatuisia latuja. Ei ole ollut oikein kunnon talvea ollenkaan. Miltä toi tammikuun viimeinen päivä näyttää? No aika kuivalta näyttää. Meillä vuorossa on tämmöinen vähän poutasempi päivä, mutta kyllä tuota talvea ihan normaalisti on ollut tuolla puolessa välissä ja Pohjois-Suomessa. Miksei meillä? Reippaasti. Meillä on vähän märempää. Ja lisää tätä Lindan tanssia komentelua, niin yli huomenna 45 minuuttia ohjelmassa. Mutta ei ollut oikein Daniel herrasmies, kun sanoi tanssi, akka, tanssi. No, onko täällä paljon parempaa kielenkäyttöä? On. Noin. Puhu, akka, puhu. Puhutaan, että tulosruutu jatkaa tästä hetken kuluttua. Näkemiin. Näkemiin. Olisihan se pitänyt arvata. Kiitoksia tästä illasta ja näkemiin. Näkemiin. Tunnistitko tuon nuoren komean miehen? Siinä oli jotain tuttua. Richard Gere. Älä imartele itseäsi. Nyt on muuten kiva katsoa, että millä tulosruutu juhlii tänään juhlapäivänämme. Katsotaanko? Meidän puolesta näkemiin. Eli tämä ainakin toistaiseksi olleet. Ja meillä ei ole ainoa hiihtolomaa viikonloppu, niin Mette saa kertoa, että mitäs viikonlopuksi? No, on tulossa lunta vähän lisää ja viikonlopun aikana sää kyllä lauttuukin. Ehkä vähän, mutta ei sitä niin paljon välttämättä tule, että tulee kovin paljon lumitöitä. Se tekee hyvää sulle. No, tällä hetkellä tuolta idästä ja kaakosta.